Noin 5 tunnin jälkeen sain leipä. Eli täällä on sitten 1, 2, 3, 4 ja 5 tilausta. Ja ne on nyt siellä palasina, eli seuraavaksi sitten on ompeluvaihe. Mä aloitin näiden kanssa eilen, eli mä leikkasin nämä kaikki. Ja nyt mä tosiaan silitin ne tukikangaspalat noihin normikankaisiin. Eli 2 päivää on jo mennyt. Tässä tänään vielä mä aloitan tätä valkoista ompelee. Ja olisi tarkoitus sitten ompella näitä huomenna. No niin, nyt on uusi päivä ja mä tässä aloittelen taas töitä. Eli eilen illalla mä oon saanut tehtyä ommeltua nämä korvat tälle valkoiselle. Ja tätä on nyt ommeltu silleen ihan hyvin. Koko tää matka tänne kaulaan ja sitten ylös. Eli sit mä ompelen nämä koneella täältä loppuun ja täältä loppuun. Ja sitten eilen mä sain siis ommeltua tämän pienen ja täytettyä ja sit vielä tehtyä harjan lopuksi. Eli se on oikein hyvässä vaiheessa. Eli tälle vielä ihan mustat silmät ja sieraimet. Ja keppi ja se alkaa olla valmiina. Ja sitten tietty, tälle tulee myös varusteita. Eli se on jo aika pian valmiina. Mutta mä menen ensin keittämään teen ja sitten tuun tänne työskentelemään. Vinkki liittyen tähän keskipalaan, niin mä teen tommoset leikkaukset ja ompeleet tähän huippukohtaan, tähän pään huippukohtaan, sitten tänne turpaan, näihin molempiin suupieliin. Niin se on auttanut mua pitää sitä suuta paremmin kiinni. Ennen mä vaan vedin sen keskipalan ompelin tästä niinku suun läpi, ilman että mä leikkasin niitä ompelin tähän saumoihin, niin siitä suussa tulee silleen vähän muodottomampi, vähän semmonen pyöreämpi, joka ei oikein meinaa pysy kiinni niin hyvin. Niin noissa kohdissa mä tosiaan leikkaan tämän keskipalan. Se on mun mielestä semmonen ihan hyvä vinkki. Ja nyt sitten katsotaan, mikä on tää kankaan suunta. Että jos se menee tänne alaspäin, niin kuin tässä kohtaa, niin sitten se menee näin täältä alaspäin. Että se hevosen silityssuunta menee aina tänne niin kuin alaspäin. Silityssuunta tai karvan suunta. Nyt ommellaan tää. Ja nyt mähän on leikannut vähän, pikkasen liian vähän tätä keskipalaa, eli tää jäi tämän verran vajaaksi, mutta sitä varten mulla on tässä muutamat vanhat keskipalapätkät, niin mä käytän näitä sitten tähän. Eli ommellaan tähän pikkasen lisää tällä samalla tekniikalla. Nyt mä nuppineulasin tän alakaulan alueen kohdilleen, eli ommellaan se läpi. Teen ja mä ajattelin, että sen jälkeen mä lähden ajelemaan tonne postiin kauppaan nopeasti. No niin, mä söin tuossa aamupalaa ja sen tän puniinin tämmöiseen vaiheeseen. Silloin nyt silmät ja sieraimet täytyy vielä maalata valkopilkut silmiin. Mut nyt seuraavaksi mä jatkan muiden tilarin ompelua ja tämän tähän sivuun. Ensin ommellaan koneella tää valkoinen loppuun täältä. Sitten otetaan varmaan tää tällainen oranssin ruskea tilausheppu. Nyt tää on kokonaan ommeltu. Ja se tarkoittaa sitä, että nyt me käännetään se. Ja sitten jätetään tää odottamaan täyttöä. Mutta tässä vaiheessa lähdetään tekemään sitten
ompeluvaihetta seuraavaan tilariin. Nyt pitäisi ensin löytää sopivan värinen lanka. Pitäisi näköjään mennä ostamaan, koska täällä on vaan tämmöistä paksumpaa lankaa, tätä väriä, mitä mä etin. Eli varmaan paras väri nyt on sitten tämä. Et ei ole mitään semmoista oranssimpaa. Eli tää on tämmönen pienempi oranssin ruskea heppa. Aloitetaan täältä suusta. Okei, nyt on lauantai. Ja mä oon nyt tehnyt kaikki nämä 5 tilaria siihen vaiheeseen, että mä pystyn koneella ommella nämä loput. Eli kaikki nämä käsinompeleet on tehty. Tää on tämmönen pienikokoinen tilaus tämmöisestä ihanasta vaaleasta konkaasta. Samaa mitä on halilla. Mä oon tehnyt siitä monta tilausta. Mut nyt aletaan siitä, että ommellaan nämä korvat. Eli ensin pistetään ne nuppineuloilla yhteen. Nämä oikeat puolet. Okei, nämä on nyt ommeltu. Eli sitten käännetään nämä ympäri. Näin, että niistä tuli just semmoset kuin pitikin. Sitten ne vaan taitetaan tälleen kaksinkerroin. Ja siinä meillä olisi valmis korva. Okei, sitten aletaan ommella tätä heppaa ompelukoneella. Ja nyt mä teen tässä silmiä. Tässä on yksi valmiina. Tosiaan ompelen tän valkopilkun tohon ja leikkaan sellaiseen tuossa kankaasta, niin se on aika tarkkaa työtä. Tässä olisi tää minivalkopilkku tähän toiseen. Niin ommellaan se ja sitten kiinnittää ne. Sitten täytyy olla tarkka, että silmä tulee oikeaan kohtaan, ettei se ole liian alhaalla eikä ylhäällä ja oikeassa asennossa. No niin, nyt on tehty harja ja tälle tuli tämmönen ratsuharja, eli tämmönen aika lyhyt. Eli sitten tehdään tälle keppärille varusteet, eli sille tulee yhdet englantilaiset suitset. Aloitetaan kuolaimista. Eli tälle tulee ihan perus nivelkuolaimet ensin. Ja sitten leikataan vähän mustaa nahkaa suitsiin. Okei, eiköhän tämän pitäisi riittää. Sitten kuumaliima onkin täällä jo päällä. Odotetaan, että se vähän lämpenee, niin sitten aloitetaan. Ja mä ajattelin käydä ottaa tästä myystä, uudesta settiksestä vähän kuvia. Tällä välillä, kun mä oottelen sitä kuumaliiman lämpenemistä.
Koska myystä ei ole otettu vielä kuvia, ja kohta kun mä teen talliin esittelyn, niin sit mä tarviin tästä ainakin kuvan siihen sen tietolappuun. Kokeillaan ottaa jossain tässä, että noi kukat olis taustalla. Mulla on tällainen painava lyhty, mitä mä käytän keppareiden kuvaamiseen. Myyllä on tämmönen ihana kiharatuuheharja. Tuli ihan söpöjä kuvia. Otettiin myös tämmösiä yhteiskuvia, eli myyjäminä. Ja sitten tässä on vähän myyn kuvia. Täytyy vielä laittaa nää koneelle ja katsoa sieltä sitten läpi. Meillä on täällä Espoossa tosi iso tää talo, ja täällä asuu paljon ihmisiä, joten tässä on paljon hoitamista. Joten tässä näin, niin kuin tänäänkin on lauantai, ja mä teen näitä tilauksia, niin osa ajasta menee siihen, että mä teen kotitöitä. Eli tänään, kun paistaa aurinko, niin se tarkoittaa sitä, että meillä on pyykkipäivä. Eli mä laitan pyykkiä, laitan sitä kuivumaan ja sitten myös silitän vaatteita. Niin silitetään tässä välissä toi kasa tuolta loppuun. No nyt kuuma liima on ainakin ihan varmasti valmiina. Tässä on kulunut sen verran aikaa. Niin aloitetaan vaan suitsien teko. Eli katsotaan vielä millaiset suitset sulle tuli. Eli mustat enkut, ohjat mustat ja otsis mustaa, eli kaikki mustaa. Eli täällä on nämä meidän tekemät kuolaimet, niin laitetaan ne ensin hepan suuhun oikein päin. Ja sitten mä liimaan ensin tämmöiset pienet osiot tähän, niin kuin tämmöiset palaset. Ja toinen toiseen puoleen. Sitten tehdään tähän halkio, eli leikataan tää tälleen puoliksi. Ja käytetään näitä mun hopeisia solkia. Mulla loppui akku kesken, mutta nyt tää on tosiaan valmis suitsineen ja otin jo muutaman kuvankin siitä. Keppiä en nyt pääse tänään kiinnittämään, että se tulee myöhemmin. Eli tässä välissä voitaisiin tää kaveri hoitaa. Eli mä en ole vieläkään tehnyt sille valkopilkkuja silmiin, mutta nyt tehtäisiin sille varusteita. Okei, tässä on ollut pari tuntia nyt tän ruoantekoa ja syömistä ja nyt mä oon taas takas ompelemassa. Eli mä oon nyt tekemässä tälle minille suitsia. Tälle tuli tämmöset ihanat minikuolaimet. Näitä on silleen aika hankala tehdä, kun ne on niin pienet. Ja sille tulee myös sitten tämmönen riimu ja riimunnaru. Nää on kyllä niin söpöt varusteet. Tää riimunnaru on myös tämmönen ihanan pikkunen. Ja siinä olisi valmiit suitset. Eli tässä olisi nyt nää söpöt pikkuvarusteet. Ja tässä olisi nää silmät. Eli mä jätän tän pikkuponin nytten silmät kuivumaan tänne ja odottamaan kepitystä huomiselle. Tästä kanssa näkee hyvin tätä kokoa, että miten pieni toi on verrattuna tähän sen ympäristöön. Eli tää on niinku just tämmönen kämmenen kokoinen. Vähän reilu kuitenkin. Okei, ilta alkaa jo tulla. Ja tää heppa on nyt tässä vaiheessa. Eli muuten on ommeltu, mutta vielä täältä tää toinen puoli. No niin, tänään on uusi päivä ja mä oon tässä aamupäivän nyt ommellut näitä. Ja nää kaikki kolme on nyt valmiita. Eli seuraavaksi käännetään nää ja sitten täytetään. Eli tämä on M-L-kokonen ja nää on M-kokoisia. Mä oon nyt täyttämässä tätä ekaa. Täältä pää alkaa jo olla valmiina. Tää on aina tosi hidasta tää täyttö, mutta pikkuhiljaa hyvä tulee. Okei, tää olisi nyt täytettynä. Ja tähän laitetaan joku ponnari tai kumilenkki, että nää vanut pysyy täällä nyt sisällä. Kun mä alan sit seuraavaksi tekemään tälle korvia ja harjaa. Okei, mä söinkin tässä välissä ja nää on nyt kaikki tosiaan täytetty. Tässä tuli jotenkin tosi syvä tää muoto. Joo, aloitetaan nyt tästä. Eli katsotaan, minkä värinen harja sille tulee. Laitan ensin korvat ja sitten harjaa. Ja täällä on nyt korvat ja tässä mä vaan teen tätä harjaa. Eli tälle tuli tosiaan tämmönen perhosmerkki niin kuin rastilla. Eli tähän kohtaan tuli valkoista harjaa myös, mutta muuten musta harja. Ja sitten tälle tulee vielä läsi. Ja mä sain tälle jo korvat päähän. Eli tästä tulee tosiaan suomen hevonen. Tää on vähän tämmönen jämäkkärakenteisempi, mutta kuitenkin M-kokonen.
Mut kello on nyt 7 illalla ja mä jatkan sitten taas maanantaina eli huomenna näiden parissa. No niin, huomenta. Nyt on taas uusi päivä. Ja mä tein tälle tässä aamulla jo harjan, tälle suokille. Eli tällä on nyt tämmönen ihan tuuhea harja. Ja tälle ollaan pyydetty noita tummennuksia ja varjostuksia, niin mä alan niitä nyt tekemään tälle, sillä onkin jo silmässä. Tää nyt ekaksi loppuu, niin sitten varmaan yritetään saada tälle myös keppi, koska sillä ei vielä keppiäkään. Eli tää kaveri olisi nyt sitten valmis. Eli mä meen ottaa tästä vielä sit uudet kuvat, kun sillä on keppikin. Tässä on nää sen suitset. Ja nyt jatketaan tätä isompaa heppaa. Eli seuraavaksi sille läsiä päähän. Eli silmien värittämiseen me käytetään tällaista vihreätä tussia, mutta siitä ei yleensä tule kovin paljon, joten sitten meillä on näitä öljyliitoja. Niin kuin näkyy, siitä tulee tämmöistä tummaa, joka jää tosi vähän näkyviin tuohon mustaan. No niin, nyt tuli kivan vihreät silmät. Ja nyt me annetaan niiden kuivua. Ja sillä aikaa lähdetään tekemään jotain toista heppaa. Mutta mä pystyn kyllä tehdä tälle nämä tummennukset nyt itse asiassa, joten tehdään ne. Eli tälle tulee turpaan ja silmiin tummennusta. Eli tummennusten tekoa mä käytän pääasiassa promarkkereita. Ja nyt kun on ruskea heppa, niin käytetään näitä ruskeita sävyjä. Tässä tulee eka ihan hyvin väriä, mutta sitten kun tätä blendaa, niin tää aika paljon lähtee tästä pois. Niin katsotaan, että riittääkö tää väri vai pitääkö ottaa tummempaa. Ja nyt poistetaan myös nämä nuppineulat täältä turvasta, jotka on pitänyt tätä suuta kiinni. Okei, nyt alkaa turpa olla hyvä ja sitten silmät. Tämä on just täydellinen sävy tähän kankaaseen. Se antaa tosi kivasti syvyyttä tuolle silmälle. Kuten ehkä huomaatte, mä leikkaan nämä silmät ja sieraimet aina ihan vähän silleen niin kuin ulkomuistista, että mulla ei ole mitään kaavaa niille. Oli ihan pakko tulla päästä siru ulos. Ja mä yritän saada toimia tätä suihkulähdettä. Ja siru nauttii kesästä. No niin, kyllä se siitä lähtee. Sille piti laittaa vähän lisää vettä. No voi siru, onks ihanaa piahtaroida? Sä oot ihan roskanen siru.
Oot ku ihan roskanen kissa nyt. Joo. Mä en uskalla koskea sua, kun sä näytät niin pilliltä. Tänne on tullut aika paljon lehtiä, vaikka on vasta elokuun puoliväli. Ja meillä on vielä täällä vähän pihatyöt kesken. Eli tätä kivetystä pitäisi jatkaa tänne näille talleille asti. Niin sen jälkeen mä saisin tehtyä tallin esittelyn ja keppäreiden esittelyn. Mutta tulin nyt vähän haukkaamaan happea tänne ja kohta sitten taas jatkamaan tilavien parissa. Kato! Se aina haukkaa kaikkea, mitä sille antaa. Ootko se pekissä? Ootko? Se haluaisi vaan leikkiä mun kanssa koko päivän. Tästä tulee niin söpö tästä suokistakin. No niin, nyt on valmista. Silmät on ruskeet ja koko heppa on nyt ihan valmis. Ne on oikein söpöt siinä kahdestaan. Ja nyt me päästään sitten tämän vikan kimppuun. Eli ensin korvia ja sitten harjaa. Voi miten söpö siitä tuli. No niin, tässä olisi nyt nämä kaikki 5 heppaa. Tuolle isolle ruskelle tulee vielä varusteita. Ja tässä on vielä vähän kuvia näistä hepoista. Millaiset näistä tuli ihan valmiina, kun mä sain näille kepit ja kaikki varusteet ja kaikki viimeistelyt tehtyä. Eli nämä oli tosiaan kaikki elokuun tilaukset. Seuraavaksi jatketaan sitten syyskuun tilausten parissa. Mut joo, päätetään tää video nyt tähän. Kiitos kun katsoit. Moikka!